Sokkelin pinnoitustyöt aloitetaan aina pohjatöiden tekemisellä. Näin tehden saat parhaan lopputuloksen. Oikaisulaasti sekoitetaan aina puhtaaseen veteen koneellisesti, joko porakoneeseen kiinnitetyllä vispilällä tai kunnollisella laastisekoittajalla. Laastin sekoitusaika on noin 3 minuuttia. Serpo 137 sokkeli- ja oikaisulaasti on kuituvahvisteinen tasoite. Se on kehitetty sokkeleiden tasoitukseen ja sillä on alhainen kapillaarinen vedenimukyky. Se on kuitenkin hyvin vesihöyryä läpäisevä, joten rakenteessa olevat mahdolliset kosteudet pääsevät pois. Sekoituksen jälkeen laasti on heti valmista käyttöön. Hio mahdolliset epätasaisuudet sokkelista pois ja poista pöly harjaamalla. Levitä oikaisulaasti liipan avulla sokkeliin. Harkkosokkeleissa oikaisulaastin paksuudeksi suositellaan 5–10 milliä. Tällöin harkon saumat ei näy pinnoitteen läpi. Kuivat alustat on kostutettava ennen tasoitustyötä. Tässä tapauksessa sade hoiteli sokkelin kostutuksen. Sateen jälkeen on odotettava alustan imukyvyn palautumista ja kosteuden tasaantumista. Laastia ei saa levittää märälle imukyvyttömälle alustalle. Rouhepinnoituslaasti sekoitetaan puhtaaseen veteen sekoittajalla tai porakoneeseen kiinnitetyllä vispilällä. Laastia sekoitetaan noin 3 minuuttia ja annetaan tekeytyä 10 minuuttia. Sillä välin voi vaikka seuloa kiviä valmiiksi. Kivistä seulotaan pöly ja hienoaines pois 2 millin seulaverkolla. Kottikärryt on tässä hommassa hyvä apuväline. Kivien seulomisessa kannattaa käyttää kaveria. 2 aina kaunihimpi. Sekoita rouhepinnoituslaasti tekeytymisen jälkeen vielä kertaalleen. Sen jälkeen se on valmista käyttöön. Hio kuivuneesta tasoitteesta epätasaisuudet ja röysteet pois. Muista poistaa hiontapöly. Levitä rouhepinnoituslaasti sokkeliin laastikamman avulla. Perinteisen 2–5 millin kiven ollessa kyseessä käytetään laastikampaa, jonka piikin pituus on 9 milliä. Pidä kampaa noin 45 asteen kulmassa sokkeliin nähden, kun levität laastia. Kamman tehtävänä on saada oikea määrä laastia tasaisesti alustaan kivien kiinnitystä varten. Tasaa kamman jälki kevyesti laastikamman sileällä reunalla. Varo kuitenkin poistamasta laastia. Siirrä laasti paljon kauemmaksi kivenheiton ajaksi, jotta rapattavat kivet ei lennä paljuun. Tuoreeseen levitettyyn laastiin heitetään kivet kiinni rappauskauhan avulla. Heitä kivet aina kohti suoraan laastiin nähden, ylhäältä alas tai alhaalta ylöspäin paiskattu kivi kuljettaa laastin vain mennessään. Sokkelin vieressä pidetään muovia tai pressua, jonka päältä saa tippuneet kivet uudestaan käyttöön. Taputtele kivet vielä kiinni solukumilastan avulla. Näin varmistat kunnollisen kiinnityksen ja pinnan tasaisuuden. Käsinkin voi kiveä heittää, mutta muista pitää hanskat kädessä, muuten saat sanoa jäähyväiset kynsille. Työsaumien välttämiseksi jätä aina pätkä laastia kivittämättä. Lisää laastia ja jatka kivitystä. Rouhepinnoituksella saat kestävän ja näyttävän pinnan sokkeliin pitkäksi aikaa.